Nyt tuli kaksi kirkkovenettä valkealalaisten ja jaalalaisten. Sitten tuli yksi soutuvene. Tässä on valkealalaisten vene juuri rantautumassa. Nyt vesikansa tulee Pyhäjärven rannasta. Kello on 10:10, 28. päivä heinäkuuta. Olemme soutaneet Jaalan kirkolta. Otetaan hei, mutta se mun auto on siellä. Joo, se vettä. Meidät toivotetaan tervetulleeksi tänne Iitin kirkkoon. Kirkon kellot soi. No niin, menkää vaan tosi keskään ovesta sisälle. Tämä on Veskansan ovi, tästä menee vesikansa sisään. Veskansan kirkkopyhä on kirkkokahvia vaille.